Terve ja tervetuloa seuraamaan taas yhtä suunnistusvideoa. Eli nyt näette Mokiin kisojen ensimmäinen kisa. Karttapaloista näytti, että tämä olisi aika simppeli maasto, mutta kun tuli tuohon kisapaikalle, niin huomasi, että ei tämä ehkä olekaan. No ykköselle oli aika helppo, kun oli nähnyt tuosta kisapaikalta, että kaikki menee tähän lähelle ykköselle ja näkyy rastikin siihen. Niin piti vaan oikeastaan tarkistaa, että onko se oikeasti oikea rasti vai meneekö kaikki väärin. Kakkoselle ei mitään ihmeellistä, että tuommoinen väli, että kunhan nyt jostain menee, niin ei varmaan ihan hirveästi häviä. Ajattelin, että vedään tuolta oikealta ton lopun, että välttää noin yhdet portaat. Ja ainakin rastivälien aikojen perusteella se oli ihan hyvä valinta, vaikka ehkä pikkasen pidempi. No, tässä oli tämmönen tosi pitkä pätkä suoraa tietä ja sinne ehti hyvin varautua tuohon kolmosväliin. Sitten vaan tää loppu tarkasti, että menee oikeaan välikköön. Sieltä leima ja kolmoselle oli jo suunnitelma selvä. Ajattelin, että lähden tuolta oikealta, kun näytti jotenkin omaa silmään lyhyemmältä, mutta oikeasti se ei edes ollut lyhyempi. Ja mä kisavoittajalle hävisin tällä välillä Liveloksin perusteella jonkun 10 sekuntia, kun se meni tuolta vasemmalta. Että näin lyhyellä välillä periaatteessa simppelin näköinen väli, niin voi tulla kyllä aika isoja eroja. No neloselle ei ollut oikeastaan mitään reitinvalintaa, mutta tommonen jotenkin oli epävarma olo tossa, että en oikein pystynyt pitämään kovin hyvää vauhtia. Vähän meni varmisteluksi, mutta ei se mitään. No on tollaisia kohtia, missä kannattaa ehkä pikkasen ottaa vauhtia pois ja katsoa, että menee varmasti oikeaan väliin. Sitten vitosellekin oli tosi selkeä reitin valinta, niin sitäkään ei tarvinnut hirveästi miettiä. Katsoin vaan, että suoraan pääsee ja tonne aidan toiselle puolelle ja siitä nousemaan, niin tulee rasti vastaan lopulta. Sitten kutosväliä piti tässä alkaa jo miettimään ihan hyvissä ajoin, että ei mennä oikein heti löytää niin kuin minkäänlaista reittivaihtoehtoa sinne. Et katsoin, että pääseekö sinne ollenkaan. Sitten tässä oli jotain ihmeellistä. En tiedä mikä tuossa oli niin kuin ajatuksena, mutta ei vaan jotenkin ollut tilanteen päällä, kun suunnittelin sitä kutosväliä. Sitten tässäkin joutui vielä hidastaa tosi paljon, kun en vieläkään tiennyt, että mistä sinne kutoselle edes pääsee. No sitten mä ihan viime hetkellä tässä kävellessä huomasin, että joo, että tuoltahan voi kiertää vasemmalta ihan kokonaan. Katsoin vielä, että joo, pääsee sieltä, mennään sinne, että ei se kovin huono voi olla. En mä edes maalissa muistanut, että mulla oli mennyt toi vitosväli ihan kävelyksi, niin mä vähän ihmettelin, että miten mä olin hävinnyt 10 sekuntia sillä välillä, mutta tossahan toi tuli, kun melkein 10 sekuntia käveli. No, tää oli onneksi simppeliä sitten, että pääsi vähän taas kiihdyttää vauhtia. Tossa ei ihan hirveästi ollut niinku mitään, missä voisi eksyä, mutta ehkä olisi pitänyt välin loppua miettiä vielä vähän tarkemmin, että mä kattelin tässä noita 7-8 välejä jo valmiiksi. Mä olin kattonut jo lähössä noi aidan kulmassa olevien rastien määritteet, niin mä niin tiesin, että joo, että 8 jo keskimmäisen aidan sisäkulmasta. Mä tossa vielä katsoin, että mistä sinne pääsee, niin sit jäi tää kutosväli vähän miettimättä. Mä olin jo melkein menossa tonne oikealle tuolta yläkautta rastille, mutta lähdin sitten kuitenkin tänne alas juoksemaan ja veikkaan, että se oli kyllä selkeästi hitaampi täältä alhaalta. Että tossa meni tää rastiväli vähän pieleen, kun mietti liian pitkälle. Jotenkin sitä innostui, kun oli niin selkeätä pätkää, että lähti taas vähän lukemaan eteenpäin liikaa. Nämä oli kyllä tosi kapeat portaat, mutta mahuin kuitenkin. Toi ystävällinen herrasmies tuossa vielä otti, että mä tuun siitä ennen kuin lähti itse vastaan. No 7 väli aika selkeä, että siinä ei ollut mitään vaihtoehtoja. Ja tämmöistä tämän tyyppistä oli siellä knockout-treenissäkin, niin oli aika kotoisa olo tossa. Siinä oli minuutin eteen lähtenyt kaveri tossa kohti, että oli kyllä startannut hyvin tää kisa multa, että tuossa 7 mä olin ihan jollain kutos siellä muistaakseni ja ihan hyvällä iskuetäisyydellä kärkeä.
No kasille mä vähän mietin, että lähdenkö tuolta yläkautta vai tuosta vähän suorempaa reittiä. Lähdin sitten suorempaa reittiä. Sitten iskä huuteli siinä jotain, että vaikea rasti. Ja sitten mä tossa katsoin vielä tarkasti määritteitä, että onko se nyt ihan siellä, missä mä kuvittelen. Ja just sinä aikana menin noista portaista ohi, mihin mun olisi pitänyt mennä. No sit mä ajattelin, että nämä on ne oikeat portaat, mihin pitää mennä, vaikka oli jo paljon pidemmällä. Ja no sit mä katsoin, että ei tämä nyt ihan oikealta näytä ehkä, mutta no kuitenkin melko oikealta. Sitten just tässä mä vähän mietin, että hetkinen. Sitten mä ajattelin, että no nämä ne portaat on oltava, mitkä sitten nousee tuohon yläaukiolle ja lähdin sitten kiipeämään. Ja sitten täällä kohtaa alkoi raksuttamaan, että hetkinen, että nyt ei näytä yhtään siltä, miltä pitäisi, että missähän sitä ollaan. Ja en mä niinku tajunnut, kun mä olin koko ajan ajatellut, että mä nousin ihan oikeasta portaista ylös, kun en mä ollut nähnyt. Nousi ensimmäistä portaista ylös, mitä näin. Mutta ei siinä sitten takaisin vaan katsoa, että mistähän sitä on tultu, että voiko olla, että mä oon missannut jotkut portaat, että eihän se voi olla. Sitten tässä katsoin, että joo, ei näy tossakaan mitään portaita. Että mä en niin kuin vieläkään ollut kartalla. Sitten tässä kohtaa mä aloin tajua, että joo, että hetkinen, että mä oonkin ollut aika pitkällä. Ja no siellä näkyy oikeat portaat. Eipä siinä mitään, tommonen pieni vajaan pari minuutin koukku tohon ja siinä oli vielä vähän hidastelua, kun ei ollut ihan hanskassa homma. Ja no, ei ollut jotenkin ihan hirveätä iskua tuohon rappusiin jostain syystä, mutta pääsin kuitenkin ne lopulta ylös. Siitä vielä jotain somemateriaalia meikäläisestä. Hyvän kohan oli valinnut. Meinasin vielä mennä rastirappusistakin ohi jotenkin, kun oli niin sekaisin. Joo, tuossa kohtaa kyllä ärsytti aika paljon, että siinä ehkä meni hetkeksi vähän toi motivaatio tuohon hommaan, että otin sitten hetken tuossa aika rauhassa, ettei nyt ainakaan ala sekoilemaan mitään. Tuohon seuraavalle välille tiesi, että ei ole muita vaihtoehtoja kuin mennä tästä alas. Se oli sillä ihan selkeä, että jos siinä olisi vielä ollut jotain reitinvalintaa, niin tuossa olisi ollut riski, että olisi lähtenyt ihan sekoilemaan. No sieltä tuli ruslani vielä ohi, veti varmaan aika kevyesti tämänkin. Oli lähtenyt minuutin perään minuutin perään ja paino tuossa ohi ja mä olin silleen, että joo, mene vaan. Et mulla oli tässäkin vielä vähän sillai hölkkäilyfiilis hetken aikaa. Ja joo, ei pitäisi tollai alkaa hidastelee kesken kisaan, mutta en tiedä. Ärsytti vaan niin paljon. Sitten vielä piti vähän katsella, että missä sitä nyt ollaankaan, kun ei ollut ihan 100% kartalla. Ja no sitten tässä kohtaa oli silleen, että no niin, eiköhän laita taas suunnistaa tarkasti, mutta silti ei ollut vielä mitään ihan hirveätä iskua päällä tossa. Onneksi oli aika selkeä väli kympille ja sitten tässä vaiheessa mä olin silleen, no niin, nyt jatkuu hommat, että kisa loppuu asti kunnolla. Ei tossa kyllä missään vaiheessa ollut sillä lailla, että olisi niin kuin lopullisesti luovuttanut, mutta jotenkin siinä oli vaan hetken aikaa semmoinen jotenkin, että ei vaan saanut itsensä liikkeelle. Mutta joo, sitten 11 ajattelin, että ihan hyvä reitinvalinta osui silmään heti, että tollaset näytti kartalla tosi loivilta nämä portaat ja niin nämä oli maastossakin suhteellisen loivat ja tommonen selkeä reitinvalinta. Ja tää oli ihan hyvä valinta, että mä olin tällä välillä ihan omalla tasollani väliajoissa. Tois tuolta voinut mennä periaatteessa vähän tonne ylemmälle tasolle aikaisemmin, mutta veikkaan, että tätä oli kyllä paras. No sitten tuossa vaiheessa aloin jo vähän miettiä 12 reitin valintaa, että se oli ehkä tämä omaa silmää koko kisan tommonen
no ehkä vaikein, en mä tiedä vaikein, mutta yksi merkittävimmistä reitinvalintaväleistä. Sitten tässä meinasi mennä vähän, ei mennyt ihan niin sujuvasti, kun mietin sitä seuraavaa väliä vielä jonkin verran. Kuitenkin ei tullut mitään eksymistä tässä, niin se oli ihan hyvä. Tämä oli yllättävän jyrkkä kohta. Että kyllä mä tossa ihan tosissani yritin, ei vaan liikkunut mihinkään. No sieltä rastia, sitten pääsee takaisin alamäkeen. Ja samalle reitille, mistä tulinkin, että mä ajattelin, että säästää aika hyvin nousua, kun menee samaa reittiä, mistä tulinkin, ja sitten tuolta aukiolta tummanruskeata tietä rastille. Ja se oli kyllä hyvä valinta, että mä olin tämän väliin, olisinko ollut toisiksi nopea koko kisassa ehkä. Tai en tiedä. No, ainakin oli hyvä väliaika. Moni ruotsalainen meni tuolta alakautta suoraan. Mut siellä tuli äsken toi 3 minuuttia perään lähtenyt ruottalainen vastaan, niin sitten siitä sai vähän sellaista lisämotivaatioa, että ei nyt ainakaan anna sen ottaa kiinni. Tämä oli aika selkeätä pätkää, että tässä pystyi sitten seuraavaa väliä miettimään, ja siinäkin oli kyllä periaatteessa muutama vaihtoehto. Oikeastaan 2 sellaista päävaihtoehtoa. Sitten tässä, kun oli lukenut sen verran karttaa, niin pitikin hetkeäkaan miettiä, että hetkinen, että menkö mä nyt oikeaan suuntaan. Menihän mä. Tota paikkaa oli jotenkin vähän vaikea hahmottaa, mutta sitten kun näkyy noi rastin takana olevat portaat, niin siitä kyllä sitten tiesi, että mistä se rastin pitäisi löytyä, ja siellähän se olikin. Oli vähän toi auto tuossa eessä optimireitillä, mutta lähdin nyt silti tänne valinnalle, mikä oli päättänytkin. Tääkin oli ihan hyvä väli multa muistaakseni väliajoissa, että tää oli hyvä reitinvalinta ja meni varmaan ihan kohtuun sujuvastikin. Mutta sitten tässä olikin pitkä väli tulossa ja piti alkaa vähän siihen miettimään reitinvalintaa. Se oli ihan semmoinen väli, että ei siinä niinku periaatteessa mitään esteitä ollut missään, että melko suoraviivaisesti pääsee menemään, mutta piti vähän arvioida, että kuinka paljon haluaa ottaa portaita ja ylimääräisiä käyriä. Niin sitten lopulta päädyin kuitenkin sellaiseen ratkaisuun, että juoksen täällä mäen päällä näitä suoria teitä ja en lähde tuolta oikealta noihin rappusiin ollenkaan. Tää oli vissiin ihan hyvä reitinvalinta kyllä, että en mä tällä välillä niin kuin suhteessa välin pituuteen jäänyt sen enempää kuin muillakaan väleillä. Ei ole vielä kovin monella reittiä liveloksissa, niin vaikea tehdä mitään sen suurempia johtopäätöksiä, mutta oli täältä jotkut muutkin mennyt. Sitten mä mietin, että mitä toi poika tuossa koittaa, että ei saisi tulla, mutta en nyt ihan uskonut sitä kuitenkaan. Ja meni väkisin ja ei se mua sitten enää kiinni ottanut, että luovutti. Tästä olisi ehkä ollut vähän parempi kääntyä tuolta vasta seuraavalta kujalta, mutta ei se mitään. Ei ollut varmaan yli puolen sekunnin eroa. Tämä oli tämmöinen väli, että tässä kyllä olisi pitänyt pystyä pitämään vauhtia vähän paremmin, että jotenkin ei saanut itsensä ihan niin ahtaalle tuossa kuin pitäisi, vaikka oli tosi selkeä väli. Sitten 15kin oli tosi selvää, että ei ollut mitään reitinvalintaa, niin tässä olisi voinut ottaa vähän laktaattia jalkoihin enemmänkin. Sitten 16 mä mietin vähän, että koitin arpoa, että mitkähän noista portaista nyt sitten olisi parhaat mennä alas. Sitten mä ajattelin, että no ei ainakaan noita, missä toi muuri eessä tuolla ihan oikealla. Että siinä tulee ylimääräisiä käännöksiä, niin laskin sitten tätä tietä niin alas kun pääsi ja menin tuolta
noista portaista, mihin on nyt menossa. Sitten 17 ajattelin, että vältän nämä portaat nyt kokonaan ja jatkan tuosta tonne isolle tielle rastilta. Tämä oli ihan varmaan kohtalainen valinta. Olisi se vähän lyhyempi ollut, jos olisi palannut noita portaita ylös. Mutta ei ainakaan tullut tällä välillä tehty sellaista virhettä, minkä teki aika moni, että kääntyi tuosta ensimmäisen muurin kohdalta jo tonne ylös. Siinä oli jotain, vissiin kartassakin jotain epämääräistä. En ole ihan varma. No joo, 18 vähän samankaltainen rastiväli kuin toi 14, että tommonen pitkä ja vähän poikittain tässä noihin taloihin suhteutettuna. Mutta osuu kyllä heti silmää tuolta hyvää reitinvalinta, että katsoin, että tuosta kun kääntää aukiolle ja sieltä menee tonne noin parit portaat alas, niin pääsee aika suoraviivaisesti menemään koko väliin, eikä tule mitään ylimääräisiä nousuja eikä muuta missään kohtaa. Tääkin oli ihan hyvä valinta, että ihan ok väliaika tähänkin. Että nämä pitkät välit meni kyllä ihan hyvin sinänsä. No siitä vaan sitten oikealle kujalle ja portaat alas. Tässä oli jotenkin, en tiedä mikä tuossa tuli, että piti vielä varmistaa, että onko tämä nyt oikea reitti, että olisiko vähän koettanut lukea, muistaakseni jossain vaiheessa väliä mä vähän luin tai väärää väliäkin, mutta en antanut se kuitenkaan sitten häiritä sen enempää. Tajusin heti, että 18, että tässä ollaan menossa. No sitten loppuväli olikin selkeä, että rasti tulee tuosta vastaan ja katsoin sitten 19, että se on palauttavaa tuolta rastilta tälle tasolle ja sitten pääsee melkein viivaa pitkiä, sillä tämä itse neuvonantajakin tuli vastaan ja joo, se saatte sitten seuraavalla videolla katsoa, että miten hän pärjää tuolla maailman vaikeimmassa sprinttisuunnistus, tai oikeastaan maailman vaikeimmassa suunnistusmaastossa Rotondellassa. Joo, tää oli ihan silleen simppeli väli, mutta mietin tässä vielä vähän, että menenkö tuon seuraavan talon oikealta vai vasemmalta puolelta. Lähdin kuitenkin tonne oikealle, kun katsoin, että tonne vasemmalle vähän lähti toi tie laskemaan, että siitä olisi tullut sitten vähän ylimääräistä nousua mun arvion mukaan. Että se oli ihan siinä hetkessä vasta tehty päätös, kun ajattelin, että kummatkin on ihan jees. No sitten tässä piti vähän miettiä 20, että siinä piti lähteä aika isolle kierrolle, mutta hidastelin kyllä aika paljon ja mietin reitin valintaa tuossa vielä pitkälle ja sitten ajattelin, että no ei ole kyllä mitään syytä olla menemättä tonne oikealle, että se on varmasti hyvä valinta. Olisi tuosta jonkun tommosen S-vaihtoehonkin voinut tehdä, mutta tämä oli varmasti paras. Tai ainakin melko varmasti. Sitten on jo vähän tommonen haastava paikka, että kun on noita muureja ja taloja tollain ristiin, niin että mihin väliin siinä pitääkään puikata, niin tossa joutuu vähän hidastaa ja varmistaa. Mutta ei mitään katastrofaalista ja sit vaan siitä portaat alas ja sitten rasti näkyykin siellä. Sitten no viimeiselle rastillekin oli vähän tiedossa jo ne kisa, että siellä pystyy tulee tuolta 2 eri reittiä. En kyllä yhtään tiennyt, että kumpi on parempi tai että mistä siinä vikalle edes tullaan, mutta ajattelin, että otan tästä kartalla lyhyemmän valinnan, että menen noita kierreportaita tosta. Tästäkään ei ole kyllä tietoa, että mikä oli parempi, mutta ei tääkään mikään huono valinta varmaan ollut, että ei tässä ainakaan paljon hävinnyt. No joo, tuli ihan
kuitenkin kohtalaisesti tämä kisa loppuu, vaikka välissä meinasi vähän motivaatio horjua, niin tästä on hyvä jatkaa huomiselle. Kiitos, moro.